kaikilla on tää huikea maailma ympärillä. Ja me voitais ajatella enemmän sitä, että on niinku peli, missä me ollaan, me eletään. Ja meillä on niinku huikeat mahdollisuudet kellä tahansa täällä tavata esimerkiksi. Mennään vaan juttelemaan ihmisille, avata se, niin aletaan elämää, aletaan niinku ajattelemaan isommin ja olla rohkeita ja tehdä niinku asioita, jotka tuntuu meille tärkeitä. Eikä pelätä epäonnistumisia.